Voi juuri päivittäistä aamiaistasi varten ostamasi voipaketti olla vaarallisten koliformisten pesäkkäiden saastuttama. Riippumattomat laboratoriotestit ovat havainneet näitä erityisesti suolistoflooralle tyypillisiä taudin aiheuttajia joissakin markkinoiden myydyimmistä tuotemerkeistä. Samalla kun mainokset myyvät sinulle mielikuvia puhtaudesta ja maatilan raikkaudesta, tuot todellisuudessa kotiisi elintarvikkeen, joka on käynyt läpi epäilyttäviä teollisia prosesseja, vaarallisia lämpötilavaihteluita ja puutteellisia hygieniatarkastuksia. Kiiltävän pakkauksen taakse kätkeytyy usein harkittu peli laillisilla rajoilla ja niin sanotulla kerman erotusmenetelmällä, joka käytännössä kutsuu bakteerit kasvamaan. Seuraavien minuuttien aikana näytän sinulle 5 voibrändiä, joiden kohdalla suuryritysten voitonhimo päätyy suoraan lautasellesi. Se, joka sulkee videon nyt, jää helpoksi maalitauluksi teollisuuden disinformaatiomanöövereille, mistä sinä ostat voisi. Kaupasta Lidl, K-City Market, Prisma, S-Market vai valitsetko suuria volyymibrändejä kuten Valio tai Arla, kirjoita suoraan kommentteihin. Minua kiinnostaa mikä supermarket-alueellasi on. Sija 5. Milbona, Lidl, hygienian hälytysmerkki. Aloitamme siitä, mitä monet pitävät kaikkein turvallisimpana valintana juuri siksi, että se on yksinkertainen Lidlin Milbona voi. Se on halpaa, aina varastossa ja näyttää täysin samalta kuin mikä tahansa muu voipaketti. Vain muutaman euron hinnalla on kuitenkin pimeä puolensa. Eräässä useille voilaaduille tehdyssä tuoreessa testissä tämä merkki oli yksi niistä näytteistä, joissa ilmeni massiivinen koliformisten bakteerien saastuminen. Ymmärrättekö ongelman? Voi on pasteuroitua. Tämän prosessin pitäisi tuhota kaikki bakteerit. Jos laboratoriot löytävät siitä huolimatta koliformisia bakteereja tämän jälkeen, se on vastaansanomaton todiste hygienian pettämisestä kuumennusvaiheen jälkeen. Joko pullotus ja pakkauslinjoja ei ole desinfioitu oikein tai käsittely pakkaamisen aikana on ollut virheellistä. Supermarket kertoo sinulle, että maito on valvottua alkuperää, mutta vaikenee tuotantomenetelmästä. Kun halpahalliketju puristaa kustannukset minimiin, se säästää juuri siellä, missä se ei näy, puhdistussykleissä ja mikrobiologisessa seurannassa. Se on upporikasta ja rutiköyhää bakteerikuorman kanssa vain siksi, että hyllyssä voidaan taata halvin hinta. Halpa on usein tulosta kalliista hygieniapuutteista. Sija 4. K-menu, K-ruokakaupat, Rainbow, Extra S-ryhmä, tuotannon tähteiden periaate. Monet kuluttajat turvautuvat näihin suurten kauppaketjujen omiin merkkeihin siinä uskossa, että maineikas kansainvälinen tai kansallinen yritys valvoo laatua tiukemmin. Totuus on, että testit paljastivat koliformisia bakteereja täältäkin. Täällä ongelma on kuitenkin luonteeltaan järjestelmällinen. Tiesitkö, että tämä voi on usein vain juuston valmistuksen sivutuote? Tiettyjen juustotyyppien valmistamiseksi maidosta poistetaan rasva. Tämä niin sanottu jäännöskerma tai heravoi ei ole tuore tuote. Se on jänne prosessista, jossa maito lepää tuntikausia jättimäisissä sammioissa. Tämän ajan, joka kestää usein 10, 12 tai jopa 20 tuntia 12-22 keresee, en lämpötilassa, kerma kehittää jo luonnollista happamuutta ja kerää bakteereja. Kysyn sinulta suoraan, levittäisitkö tätä voita aamulla leivällesi, jos etiketissä lukisi valmistettu juuston valmistuksen tähteistä? Kirjoita mielipiteesi alas kommentteihin. Haluan tietää, mitä mieltä olet tästä. Kauppaketjut jättävät tämän voin tuotannon ulkopuolisten toimittajien haltuun. Keitä he ovat, se pysyy liikesalaisuutena. Tiedämme vain, että lopputulos on keskinkertainen ja sisältää bakteereita, joilla ei ole sinne ehdottomasti mitään asiaa. Sija 3. Halpa pöytävoi, esim. Carrefour, Auchan tyyppiset halvimmat omat merkit. Tieteellinen katastrofi. Jos luulit edellisten merkkien olleen ongelmallisia, katso suurten hypermarkettien halvan pöytävoin tuomio. Laatuotesteissä saavutetulla katastrofaalisella pistemäärällä se on sijoituksen hännänhuippuna. Asiantuntijat olivat armottomia, hapan tuoksu, epämiellyttävä maku ja ulkonäkö, joka on kaukana standardeista. 10 riippumatonta raatilaista maistoi tätä voita sokkona ja sijoitti sen yksimielisesti viimeiselle sijalle.
Miksi vähittäiskaupan jättiläiset epäonnistuvat täällä niin kolossaalisesti? Koska viallista erotusmenetelmää hyödynnetään maksimaalisesti. Käytetty kerma ei ole tuoretta linkoomaa. Se on kermaa, joka on seissyt liian kauan. Heti kun tämä raaka-aine on vaarantunut, et voi enää tuottaa huippulaatua. Tämän jälkeen vaurioita yritetään vain peitellä tehokkaalla pastoroinnilla ja laillisilla kemikaaleilla happamuuden neutraloimiseksi. Ostat voita, joka täyttää lailliset tekniset parametrit vain rimaa hipoen, mutta joka laadullisesti on loukkaus makunystyröillesi. Se sitkeä koostumus, joka tarttuu kitalakeesi, on suora seuraus halvemmasta ja huonommasta raaka-aineesta. Sija 2, Valio, suuret volyymibrändit, teollinen epäonnistuminen. Monet teistä tuntevat nämä nimet. Ne edustavat maitotuotteiden perinteitä, huippuosaamista ja kotimaista raikkautta, ja silti eräitä volyymisarjojen eriä on havaittu koliformisten bakteerien saastuttamiksi. Miten tämä on mahdollista huippuvalmistajalla? Vastauksen tarjoavat tuotantoketjun kovat tekniset tiedot, koska puhumme meijerijäteistä, jotka valmistavat myös juustoa teollisessa mittakaavassa. Jalostettava maito on toimitettava tietyissä lämpötiloissa. Tästä alkaa voin kriittinen virhe. Jäljelle jäävän kerman on sitten levättävä melko korkeissa lämpötiloissa vielä toiset 10-12 tuntia. Onko teillä kuvio mielessänne? Tässä lämpimässä ympäristössä bakteerikuormalla on puolen päivän aikaikkuna moninkertaistua räjähdysmäisesti. Koliformiset bakteerit ja muuntuneet hiivat mellastavat täällä. Nämä bakteerit yritetään sitten tuhota aggressiivisella pastoroinnilla ja happamuuden neutralointikäsittelyillä, mutta maidon tuhoutunutta rakennetta ei voida enää korjata. Maksat huomattavan hinnan tuotteesta, jota tehdas kohtelee kuin toisen luokan jätettä. Se on asiakkaan harhaanjohtamista, brändikuva ulkopuolella, tähteiden teollinen hyödyntäminen sisäpuolella. Sija 1. Irtotavarana myytävä vraak, voi tai erittäin halpa tuontivoi, zombivoi. Olemme saavuttaneet alimman pisteen. Tuontivoi, joka on naamioitu geneeristen kotimaisten etikettien alle, tai uudelleen pakattu irtovoi. Miksi tämä on listamme vaarallisin nimi? Ei siksi, että siinä olisi eniten bakteereita, vaan siksi, että se edustaa kylmähyllyn suurinta illuusiota. Kun astut kauppaan, näet kuvia vihreistä laitumista ja onnellisista lehmistä. Tämä voi on kuitenkin logistinen ruumis. Se valmistetaan usein jättimäisissä tehtaissa Puolassa, Tšekissä tai Liettuassa. Pitkästä kuljetusmatkasta selviytyäkseen se pakastetaan nopeasti teollisella sokkipakastuksella. Me kutsumme sitä zombivoiksi. Se on kuollut jo viikkoja ennen myyntiä ja sen jälkeen se tuodaan rekoilla Suomeen, sulatetaan ja puristetaan paketeiksi hyllyyn. Valmistajat salaavat täysin todellisen valmistuspaikan ja pakastushistorian. Ja tässä on suolaan liittyvä ratkaiseva kohta. Monista näistä näytteistä löysimme yli 1 gramman suolapitoisuuden 100 grammaa voita kohden. Miksi he tekevät niin? Ei sinun makusi vuoksi. Suola on halvin mahdollinen säilöntäaine. Se palvelee tämän sulatetun teollisen massan mauttoman, eltaantuneen tai seisahtuneen maun peittämistä. 4 periaatetta tietoiselle ostajalle. Tänään olemme nähneet, että halvan voin hinta on usein piilotettu bakteerien, kemiallisten korjausten ja massiivisten suolamäärien muodossa. Sinun ei kuitenkaan tarvitse jättää voita pois ruokavaliostasi. Sinun on vain tunnettava ammattilaisten säännöt. Tässä on 4 periaatetta turvallisiin ostoksiin. 1. Etsi termiä hapan kermajuoksuvoi tai kirnuvoi tai suoraan tuoreesta kermasta mekaanisesti valmistettu voi. Tämä on kultainen standardi. Tässä kerma erotetaan mekaanisesti jäähdytyksen alaisena välittömästi lypsyn jälkeen. Bakteereilla ei ole minuuttiakaan aikaa lisääntyä. Premium-merkit, kuten Kerrygold, Megle tai ranskalaiset vaihtoehdot, kuten President, luottavat tähän puhtaaseen prosessiin. 2. Valitse voi, jolla on aito bio, luomusertifiointi, etsi Demeter, Bioland tai eurooppalaista luomumerkkiä lehtitunnustähdistä. Nämä järjestöt kieltävät tiukasti laadultaan huonomman juuston valmistuksesta peräisin olevan jäännöskerman käytön. 3. Vältä täysin nimettömiä omia merkkejä, jos pakkauksessa lukee vain valmistettu EU, saa asiakkaalle,
eikä alkuperäistä tehdasta tai meijeriä mainita selvästi, valmistajalla on jotain salattavaa. 4. Pakene liian suolaista voita. Jos suolapitoisuus lähestyy 1 grammaa, kysy itseltäsi, mitä makuvirhettä valmistaja yrittää peittää. Tieto on ainoa puolustuksesi elintarvikejättien voiton maksimointia vastaan. Jos tämä tutkinta auttoi sinua ymmärtämään kylmähyllyn takana olevan järjestelmän, jaa tämä video elämäsi tärkeille ihmisille. Tilaa tämä kanava, jotta et missaa seuraavia tutkivia analyysejä. Vastuuvapauslauseke. Tämä materiaali perustuu kuluttajajärjestöjen testiraportteihin ja alan julkisiin tietoihin. Se ei korvaa lääketieteellistä diagnoosia. Valmistajat voivat muuttaa prosessejaan ajan myötä. Pysykää aina kriittisinä etikettejä lukiessanne. Kiitos katselusta. Pysykää valppaina.